Terve! Ja heipä hei, se on Sakkeplistillä taas, ja tervetuloa tänne Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin DLCn pariin jälleen kerran. Viime kerralla me kohdattiin kuujäpä, joka oli puoliksi toi niin kuin aurinko ja kuujäpä, ja me tosiaan parannettiin se, otettiin sitä korjaamaan itseensä. Ja tosiaan, mitäs muuta? Me kohdattiin Montgomery Gatorin muutamaan kertaan, ja tosiaan sitten me oltiin semmoisessa Montgomery Gatorin sen boss-areenassa, missä oltiin joskus ennen. Tosiaan nyt mennään ilmeisesti keittiöön vai varastoon. Mä en ole varma, mikä paikka tää on. Mä en muista yhtään. Mutta saapi nähdä. Viime kerrasta on mulle jo melkein viikko. Siis mä kuvasin ne kaksi ekaa osaa peräkkäin. Ja viime kerrasta on melkein viikko. Mä oon nähnyt joitain spoilereita tästä DLCstä. Nyt kun niitä on tullut kaikkialla YouTubessa vastaan ja tälläin. Että mä oon jostain spoilaantunut kyllä aika varmaan. Mutta en oo mitään läpipeluta kattonut. Mikäs tässä? Mä oon ihan niinku... En muista yhtä peliominaisuuksia. Okei, tästä pitäisi saada kaikki samaan aikaan tonne. It's not problem. Laitetaan tästä vaan. Okei, toi on kyllä tyhmää. Sehän hidastuu, kun se menee tuohon siniseen kohtaan. Ja te laitetaan se eka tuohon siniseen. Sitten se hidastuu tossa. Joo. Metsä kirkee varmaan, jos mä teen tälläin. Melkein kirkee. Laitetaan toi eteenpäin ja näin. Sieltä. Ensimmäinen monista putseleista tässä videossa. Näköhän me Chica täällä? Tää näyttää just tämän, tätä niinku paikallisesti Chica voisi olla. Mehän nähtiin sen osa ykkösenä Chica. Se oli vähän kärsineen näköinen. Siihen osaa juustoa sulla, mutta jotain tällaista. Okei, mennään ylöspäin. Mä vaikka käyttää maskia tässä. Selkeä, eli näitä niinku tässä maskimaailmassa. Oli muuten käyttää tätä maskiakin. Mä unohdin, kun mun maskin olemassa olla. Mä oon varmaan missannut jotain hienoa jo. Siellä on ollut laatikko. Antaa olla, antaa olla. Okei, tää pitäis hakkeroida. Taas tällainen. Ekana nää kaksi ylhäällä oleva, sitten toi alhaalla oleva. No, just. Saatiin tää. Mitä me niinku käynnistetään? Tommosia niinku jotain... En mä tiedä mitä nää on. Ah, nää on varmaan tämmönen niinku tää hihna tai tällainen. Miks me sen käynnistettäis? I have no clue. Eli tää maskeja kannata käyttää liikaa tai muuten se glitchtrap. Tai mikä ikinä onka tulee tänne, kun mä epäilen, että se on glitchtrappi. Se on kuitenkin glitch oleva jänis, niin... Onks tää taas tällainen? Anteeks, mitä? Kolme peräkkäin. Me pitäisi laittaa hihna käyntiin, tai että... No okei, nähdään kohta. Noin. Siinä meni vähän pidempään. Okei, eli mitä me tehdään, kun me aloitetaan toi hihna käyntiin? Hei, onks tää tää? Tää näkyy trailerissa. Joo! Chica, miten sä sinne on päätynyt? Tää näkyy trailerissa, mä muistan to, kun toi Chica liikkuu tossa tollaan. Okei, eli me kohdataan Chica ilmeisesti täällä. Mä tein Chica liikkeelle. Miten se on tohon hihnaan päätynyt? Okei, minne meidän niin pitäisi mennä tästä? Eikö tuolla ovi? Onko? On se ovi. Tuo nyt jäi se yksi laatikko tonne, mutta olkoot. Ei mua niinkään paljon kiinnostaa, kun ei tänne pääse. Say what? Mennään sinne alas. Ehkä me mennään alaspäin. Aha, täältä pääsee tänne ylös. Joo, joo, joo. Okei. Me mennään itse tänne hissiin nyt. Kohta tulee Chica vastaan. Sanoinko mä hissi? Rullalle mennään täällä. Okei, peli lataa. Se ei ole ikinä hyvä merkki. Tai on se sinänsä hyvä merkki, mutta niinku... Kyllä te mietin, mitä tarkoita. Okei, tää pitää ottaa pois tästä. Pois senkin ne feikki objektit. Mitä? Ai se on tuolla se glitch. Mä näen kutskene tän kanssa. Mikä toi on? Oho? Mitä pahuuksia se tekee? Au, mitä? Niin sehän sanoi meille, että... Okei. Looks like entity has bypassed my signal chamber activated one of its own. Okei, se otti omaa signalihammereen. Me ei voida ottaa maskia meidän käyttöön, koska muuten se polttaa meidän kasvot. Divasta on Teresa, okei. Mun pitää siis deaktivoida toi, mikä tuolla on. Mut miten mä ajattelin päästä yhtään minnekään, kun mä voin käyttää maskia. Aha, tässä on tällainen, okei. Ja sä laittoi joku laitteen tonne, mikä estää mitä käyttämästä maskia. Eli toi glitch-trappi niinku, se ei halua, että mä käytän tätä maskia. Joka on sinänsä vähän outoa, koska mä menin omaa muistamaan, että sä haluat, että mä käyttää sitä maskia. Mut näköjään ei. Näin, sieltä. Mitäs tää avaa? Tän. Okei. Kutskene. Siellä menee Chica. Hei Chica! Se vaattaa nokosia tässä rullalla. Okei. Okay. Kuppikakku, onks se? Mitä? Anteeks, mitä? Siis toi kuppikakku on kusipää, siis se on vihanen meillä. Anteeks, mitä? Okei, okay, joku kuppikakku laite vaatii, jos menet alas täältä. Selkee. Seuraaks sen silmät mua, vai miksi se kattoo tollain mua? Ha, tiputti sut just äsken. Sen silmät seuraa! Hei, Chica!
Onko se se sähköttyy vai sähkö? Voi tsika raukkaa. Tsika! Se on joutunut tommoten sen latauskuoppiin, että se saa sähköiskuja tuolla. Mutta tämä on kuppikakkua. Sen silmät joo, sen seuraa mua. Herran jumala. Tsika! Moi. Se on tuolla. Eikä se nähnyt, että mä oon täällä. Miten se on oikeesti niinku ehjä toi tsika, tai se niinku ehjä? Mutta miten se niinku toimii? Sitä mä ihmettelen. Se menee syömään roskaa. Selkee. Eli mun pitäisi oman maskia hoitaa tsika. Back offia. Kunnon jumpscare, herran jumala mä saan, eikä hädi. Okei, se mamma meni eteenpäin. Onko se täällä? Ai tää? Okei, toi on batterimyrkkyä, tai tommoista batterihappoa. Okei, tonne ei päästä. Se otti kuppikaku. Eikö ookin hyvä tsika? Siis se vaan hotkii kuppikakkua nytte. Mä tarvitaan semmonen kamera tai semmonen, millä pystyy niinku laittaa sen ääneen, koska mitä me täällä muka tehtäis? Se syö jotain. Hei, tossa on muuten tommonen kamera. Onks tää just semmonen, mitä mä kuvittelin? Saavani just tossa äsken. Nyt please. Intercom. Okei, eli tää on sellainen, okei. Hyvä, peliä luki mun ajatukset. Eli laitais miksi se niinku... Toho. Se menee... Tonne. Okei, mä en tiedä, mä oikein sen kameraa se. Mut se on nyt tuolla. Eli jos me nyt vaan... Juokse! Cassie, juokse! On semmoista Gregory juokse, mutta ei ehkä ihan niin. Okei, mä en tiedä, onko tää oikea paikka. Niin, mä saan maskia. Joo, joo, unohdin! Cassie, turpakii, mä unohdin. Mut onks täällä jotain? Vai miksi me tänne tultiin? On täällä jotain näköjään. Onks tää salarihuone? Tää näyttää salarihuoneelta. Mikä? Arcade-pelikone löydettiin! Chikas Feeding Frenzy. Mä löysin tää ihan vahingossa. Siis mitä? Okei, tää on kuin Chikan ruokintapeli. Mitäs pitäis tehdä? Shoot, okei. Boost. Aha, tää on tällänen. Vähän tosi siistiä. Ammu! Tarvitaan siis massia. Okei, tää on siisti. Semmonen simppeli arcade-pelikone. Sitä kiilosta mä en sillä osa ykkösissä oikein ymmärtänyt, kun mä ymmärtän sen kontrolleja. Mut tän mä ymmärrän. Okei. En mä haluta niinku pysyä tässä yhtään pidempään, eikö se arcade? Mä en tiedä, saaks tästä jotain palkintoja, mutta mua ei kiinnostaa. Mut tämmönen hauska arcade-pelikone. Ihan siisti. Se kattoo ympärille. Se ei nää mua. Oh, näki se mut! Holy shit! Tää kutskinen, apua! Herran jumala! Tää on pelottava peli, tsika! Mitä? Hyvä! Meillä on hyvä tuuri, kun tommonen tippui just tohon eteen. Tuleeks se sieltä? Tässä on tää laita. Joo, tää meidän piti sulkea. Shii! Mikä? Kultainen kuppikakku, miks? Tommonenkin maksaa varmaan vaikka kuinka paljon. Eli se joku feikki kultainen patsas, et se ei oikeesti edes oo mitenkään kultainen tai jotain, en minä tiedä. Okei, ollaan jossain uudessa alueessa. Ei taas näitä, ei, en tykkää näistä jutuista. Eli seurataan punaisia johtoja, joka vie tänne, ainakin tää yksi. Okei. Tää on tätä lahja. Sitten aktivoidaan tää. Aaaa! Maski pois! Toi on ihan hirveä toi kristrappi, se on pelottava. Okei, tänne vei joku johto. Mä en tiedä, onko se sitten tuolla, vai missä se on. Katsotaan. Ei täällä edes oo mitään johto. Ah, se on tää. Häh? Mä kuulin, kun tsika sanoo, who wants candy? Say what? Ah! Eli mennään saman tien ottaan tää täältä. Ei kiinnosta mikään ylimääräiset lahjat, mitä täällä on. Kyllä vaan vähän kiinnostaa, mutta nyt ei oo aikaa sellaiselle, kun se tsika on tulossa tänne. Tää on maski pois. Mistä se tsika tulee tänne? Ei se tuolta päässy. Say what? Mä luulen, että glitchrappi spawnasi sen sikaan, kun sehän pystyy vaan spawnailemaan, niin mä trakkeen mun kimppuun. Ihmettelen vaan. Okei, onks täällä semmonen johto jossain? Tänne vie jonnekin johto. Se on tuolla, et oo tosissa. Missäs muualla täällä on johtoja? No, ne molemmat on tuolla, okei. Molemmat on siis tuolla suunnassa. Käydäänpä sinne kohta menemään. Mutta mä en tiedä, pitää tämän maskia liian pitkään. Kuten näet, että äsken mä kuolin varmaan sitä, että mä tein maskia liian pitkään. Mä kuulen jotain ihme kuiskasena, kun mä vedän maskia. Tai maski saa mut kuulemaan jotain menneisyyden ääniä tai jotain tällaista. Chika vaan asiaa. Who wants candy? Chika, I don't fucking care! Tässä. Okei, tällänen. Antaa roskis. Mä katsotaan, että semmonen helvetin bottilais semmonen. Mutta eipä ollu.
Mikäs tässä? Onko toi kuppikakku vai mikä täällä on vielä niinku... Se ei oo toi, okei, otan maski taas pois. Tää on vaikeeta kattoa, missä näitä johtoja menee ja mikä niinku se itse objekti on, kun pitää ottaa vähän väliä maski pois ja odottaa. Mikäs tässä odotellessa? Se on varmaan tää, oisko? Joo, tää se on. Valtava tikkari. Noin. Ja maski pois. Sitten mennään tänne. Okei, siinä ei mennyt niin pitkään kuin mä luulin. Luojan saakeli, kiitos. Sitten breachataan tää. Security not breached. Ei kun niitä saan tähän, mä unohdin. Meillä voi olla hieman kiire. Okei, toi ei voi toimia noin. Äkkiä, onks tää ensimmäistä kertaa vaikee? Voiko tää olla? Ei oo kyllä vaikee. Äkkiä, mä haluun maskin pois! Maski pois, maski pois, maski pois! Moi, Glitchtrap. Mitäs menee? Okei, mitäs me hakkeroitiin nyt? Tää ovi auki. Joo, tähän ei ollut auki äsken. Peli tallentaa. Kiitos. Kiitos, peli. Sikataan vähän, että pääseekö jonnekin täällä. Mennään varmaan vaan tänne. Deaktivoidaan sut. Mä en tiedä, missä mä deaktivoin. Tässä on pakko olla joku salainen opetus tai joku täällä, jos mä deaktivoin näitä. Miksi mä voisin deaktivoida näitä muuten vaan? I don't understand. Miksi olisi muuten vaan vaihtoehto? Uvin vuoksi sanoo pelintekijät. Let's eat with chica chicken. Selkee. Okei, tää on tämmösiä niinku vaarajuttuja, mutta tänne varmaan päästään. Missä? Good job technician, you have gained access to upper east server room. Missä mä oon ja onks tää mukaan Mä en voi ottaa maskia pois. Tää maski on meidän päässä jumissa. Safe room, okei, okay, don't worry about the entity. Okei, okay, se ei voi tulla tänne. Se Glitchtrap. Mikä tää on? Elektrikasysteemi Staker. Tää on sähkö. Tää on server room. Okei. Okay. Tää on siis joku serverhuone. Mikäs tää on niinku... Mihin meidän pitäis mennä täällä? Siis me ei voi ottaa maskia pois täällä. Sen mä haluaisin niinku tietää, että minkälainen tää paikka on ilman maskia. Miltä tää näyttää? Okei. Okay. East Side of Mega Pizza Plex. Sinnehän me ollaan menossakin. Kai. Joo. Mikä tää paikka? Missä me ollaan, missä päin pizzapleksiä me ollaan tällä hetkellä? Sen mä haluaisin tietää. Tätä on musiikkimerkkiäkin. Anteeksi, mitä? Okei, tossa on tommonen niinku punainen juttu. Mä en ylty siihen. Say what? Siis onks tää niinku siellä backstage? Onko tää backstage, jos tuossa lava? Tänne on varmaan pakko olla joku backstage tai joku. Mutta miltä tää huone näyttäis ilman maskia? Sen mä haluaisin tietää. Onks tää huone tässä olemassa ilman maskia? Mikä tän pelin fysiikat on ja mitä hittoa täällä tapahtuu? Ainakin mä saan lahja. Sheet! Minecraft-kuutiolta. R Golden Freddy. Golden Freddy? Ei ole normaali Freddy. Miksi mä oon noin yllättynyt? Golden Freddy, mitä hitto? Moi, mä deaktivoin sut. Mikä näitten niinku pointti on? Mistä voi deaktivoida? Mä haluaisin sen tietää. Mutta mä en nyt deaktivoin noin huijan vuoksi. Okei, tänne ei päästä vielä, eli meillä on varmaan jotain kuvioita täällä sitten. Mikä toi ääni on? Okei, nää on näitä taas, selkee. Eli tässä piti ottaa kai järjestyksessä, jos mä ihan väärässä oon. Ainakin editorissa mun mielestä mä pähkäilin sen. Eli sähkö ei. Sähkö on viimeinen, mikä pitää ottaa. Tähti. Onks tähti ensimmäistä joukossa? Ei, se on toka vika. Kitara. Okei, nämä menee siis varmaan järjestyksessä tällä. Viidestä kamerasta toiseen kameraan menee. Eikö tähti oli täällä? Eikö sulla meillä seuraavana? Ei ollut! Mitä hittoa? Mutta joo. Eli nyt tonne pitäisi päästä pikkuhiljaa. Joo. Missä me ollaan? Ei tässä ole mitään järkeä, missä me ollaan. Mitä? Täällä pitää olla turvallista. Se mitä saa... And I am not wrong. Se on tossa ihan valtava kokoinen. Herran jumala, mä huomaan aluksi. Okei, tähti. Onks mulla kiire tässä? Musta tuntuu, että mulla on kiire. Musiikista tulee intensiivisempi koko ajan. Sähkö, eikö sulla mulla seuraavana? Oli. Sos! Siinä. Noi. Mä vaatin joku ovi. Jossain. Mä en näyttää toi! Nyt on intensiivinen musiikki. Jotain tapahtuu, jos mä en pääse ajoissa pois! Juokse! Hui saakeli! Siis toi blurrisuus kasvoi koko ajan tossa enemmän. Ja mulla on kuullut, mä en tiedä kuullut se videolle. Kyllä se varmaan kuuluu videolle, ehkä mä oon sen verran kovalla peliä nyt videolla. Niin toi musiikki intensiivisesti, mikä tossa oli. Mulla oli varmaan joku kiire tossa oikeastikin. Tokkele mäske. En mä haluan laittaa maskia näin päähän. Jos tää me nähtiin joku valtava versio, että mulla droppaa FPS pelissä. Selkeä. Mun CP on laskenut miinus miljoona triljoona. Make sense.
Mä sanoin, että se... Aaaaah! Ei mulla ollut maskia! Tokle mask. Mä luulen, että mulla ei ollut maskia päässä. Totta kai mulla oli maski päässä. Mitä mun päässäkään? Totta kai mulla on maski päässä, jos kaikki näyttää pinkeitä mun ympärillä. Selkeä. Voisiko mä nyt mennä sinne taaksepäin katsomaan, miltä se paikka näyttää ilman maskia? Mä en ole varma, voidaanko. Okei. Okay. Nyt mulla on jossain maan alla. Kuka siellä? Mä kuulin ton. Onko se Montgomery Keittiöri? Varmaa. Missä päin me ollaan tää pizzapleksiä? I have no clue. Tossa on näitä latauspaikkoja. Oliko me siellä niinku siellä parturipaikassa? Princess Quest! Nice. Tää on se niinku ensimmäinen. Tää piti kerätä 3 kappaletta, että saisin FNAF. Sekuripelitsin aidon lopetuksen. Mä en tiedä, onko se aito lopetus. Mut silti paras lopetus. Joo, mulla on täällä parturipaikassa. Mä kuulen... Ah, se on tuolla. Mä kuulen Roxin itkevän tuolla. Voi, sillä jos silmiä, niin se varmaan itkee. Koska Gregory vie sen silmät silloin. Tai me vietiin. Poor Roxy. Miks sä menit puhumaan ääneen? Toi on tosi creepin näköinen, jos silmiä. Tossa on thumbnailia materiaalia. Okei. Okay. Gregory hämäs sitä. Me valotaan Gregoria. Olen kunnossa. Mä olin, että Gregory oli jumissa jossain, mutta näköjään se ei ollut jumissa. Eli se huutanut sitä kauempaa. Kitä GV2? No, se peli on kuollut ja se aina servuja. Siis GV2 tämän mun kanavalla päättyy sen takia, että mä en vaan voi kuvata nää videoita pelistä, koska kaikki servot on ihan kuolleita. Okei, niin Gregory hämäs sitä ja meni piiloon jonnekin. Mitä se sanoi sen jälkeen? Mulla meni kokonaan keskittyminen, kun mä laitettiin toi viesti tuolla. Oi Roxy parkaa, se on nähnyt parempia päiviä. Tai no se ei nähnyt yhtään mitään, kun se on silmiä. Hauska juttu. Vois mä ottaa maski. Is there something that I should see? Mä näkään näe täällä mitään. Täällä parturipaikassa ei oltu tuossa sekorvitsissa ihan hirveästi. Tää oli semmonen vähän niinku vaihtoehtoinen paikka. Eli tuon Princess Questin takia tänne. Tonne ei pääse. Katsotaan maski pois. Eikö mitä? Onks toi semmonen, mikä pystyy teleporttaan tän läpi? Vai? Huh! Holy shit, mä säikähdi. Mä en tiedä, kumman säikähdi enemmän tuon oven avautumista vai tuota Roxia. Mä luulen, että mä säikähdi tuon oven avautumista. Aarek ja Lämroxi. Okei, sit sanotaan tää. Mitä nää äänet on? Lapsien itkemisääntä ja tonne näköjään pääsen maskin kanssa. Okei. Mihin se juoksi se Roxi täällä? Roxy, mä voidaan pitää taskulampu jotenkin päällä, kun ei sekä Roxy näe mitään. Saanko mä sanoa Roxy? Aha, ei näitä taas. I don't like this. Navia jonnekin, tuo menee yksi. Okei. Okay. Kaikki menee varmaan tänne suuntaan. Joo, tää on maski pois. Hehehe. Voisi kannattaa ottaa älä hertsitetaan päälle, kun on tässä. Missä on? Tänä menee kaikki 4 johtoa. Onks täällä joku täällä päällä? Se menee pidemmällekin vielä. Tässä on ensimmäinen. Otan maski saman tien pois. Mulla tulee vähän kiire. Äkkiä maski pois! Maski pois! Mä en voi ottaa maskia pois! Sos! Mitä mä teen? Se on tossa. Juokse. Mä en voi ottaa maskia pois! Ah, tässä! Onks mä nyt ottaa maskin pois? Voin. Okei, mä munkitin toi ihan huolella. Mä olin ihan varma, että mä oon kuollut tossa. Okei, nyt mä mennään varmaan uudestaan sinne. Joo, toisi laittaa uuden tämmöten systeemi, että mä voin ottaa maskia pois päästäni. Oliks täällä jotain, mitä mä olisin missannut? Ei täällä varmaan. 3 johtoa menee tänne, niin ei täällä oo silloin mitään. Niin mitä ottaa maskin oikein pois, päästään tästä eteenpäin. Pada-pa-pa-pa. Mikäs tässä on? Aktivoitukohan toi jossain kohtaa? Se ei nyt aktiivinen ainakaan. Tonne menee yksi tommonen johto. Niin me ottaa näköjään maski pois tässä välissä. Nyt tonne ei pääse! What should I do? Miten tänne pitäisi päästä? Se ei oo nytkään poissa. Ehkä me mennään tänne päin ekana. Tää peli selkeästi haluta, mennään tänne päin ensimmäisenä.
Mikä tässä on? Tämmönen, otan maski saman tien pois. Mua pelottaa sus. Sus! Mä en taaskaan voittaa maskia! Toisa mitä sanottaa. Mitä mä voin tehdä, kun se on tossa? Sus! Se tulee mua kohti, ja sen takana on se laite, mikä pitää sammuttaa. Mä luulen, että se oli siinä, kun se ainakin näytti hohtava. Onko mä vaan juosta ton ohitte? Jos mä hämään sitä jotenkin, että se menisi tälle puolelle. Mä otan olla kusessa. Mene! Okei, toi ei näköjään tapa saman tien. Sikailla tapa. Maski pois! Huh! Ai se tsika oli oikeesti tossa! Herranen aika! Tsika moi! En mä tiedä, että se oikeesti on täällä. Mä päästään tänne tällä kertaa. Hyvä, hienoa, jippii! Minne me ollaan menossa? Me tarvitaan vielä kaksi semmoista nouttia. Tässä on näköjään kolmas. Vielä tarvitaan yksi tän jälkeen sitten. Taas mä en voittaa! Hitto toi tekee tommosia vitsin glitsipaska juttuja. Anteeksi kielenkäyttöni. Missä semmonen noutti on? Mitä mun pitäis tehdä? Onko se täällä? Täällä on ainakin jotain. Okei, tää on umpikuja, vai onko? Tätä pääsee jonnekin. Se on tossa. Oh, tossa on tuo, ei saakeli! Juokse! Meidän pitäisi aktivoida tää, okei. Mä oon ihan kusessa. Missä on roksu, NR-roksua tässä. Mä oon kusessa. Mä en näe tässä ketään. Eikö tuolla on roksu? Onks tässä sitten? Ei tosi sakset. Se on ihan mun takana. Mä otan maskin pois, niin mä oon kuollut. Tässä on tsika. Eiku, roksu piti ottaa ensimmäisenä. Sori hei Glitzterapia, jos mä suututan sua tekemällä jotain vääriä tekoja tällä hetkellä. Hitto. Tässä. Otetaan maski saman tien pois, vaan pystytään. Mä kyllä epäilen, että ei pystytä. Tänne, me päästään tänne nyt. Run! Täällä on viimeinen, jes. Äkkiä ne, kun se tulee mun perään. Mä voin ottaa maski pois. Älä. Mitä täällä tapahtuu? Se meni tonne, okei. Tää on stressaava peli. Mä unohdin, kun on stressaava. Tää on pitkä aika, kun mä olisin viimeksi tää peli. Melkein viikko nyt. Onks täällä jotain uutta? Niin meillä on kaikki ne security nodit nyt. Sika meni tonne. Tossa on tommonen, mikä voisi hakkeroida. Tai siis deaktivoida. Okei, tää vessa on nyt parempia aikoja. Deaktivoidaan tää. Mä en tiedä, miksi mä deaktivoin näitä, mutta mä luulen, että se saa vaikka joku sellaisen lopetuksen. Mä tiedän, että tässä pelissä on useampi lopetus. Semmoitteen asiaan mä oon kuullut tässä. Tää on maski pois. Sika meni tänne. Okei, avataan tää. Sen piti olla aika helppo. Noin. Mitäs tää avassa? Vasta tuonne. Mä oisin käydä kattoon täällä. Mä toivon, että mä saan samassa kerjaa, jos mä oon tässä. Sika! Se nukkuu. Ethän se tapa mua, jos mä tuun kattoo lähempää. Sika vaan päätti mennä nokosille. No. Kyllä se näyttää sen tarpeessa. Näyttää, että se on sen tarpeessa. Unen tarpeessa. Okei. Okay. Se vaan päätti mennä sammumaan tonne. No. Sen sitten saa kun juo liikaa. Hauska juttu. Joo. Missä se security node nyt on? Kun meillä on ne kaikki child nodet nyt otettuna. Mihin meidän pitäisi mennä? Ei tonne. Niin se oli tänne, minne meidän piti mennä. Täällä on se itse systeemi kai. Mä ihan varmaan näitekään. Eikö sulla tossa? Joo, tää se on. Päästään tästä eroon nyt. Deactivate. Niin tää. Itse mä ärsytän. Nää on ärsyttäviä. Toi toho. Noin. Äkkiä maski pois! Sos! Noin. Mä etteikö mä hoin tosi paljon näköjään sos juttua. Mikä? Foxin joku... Ui jummia, minähänkö me Foxi täällä? Tai ei näin lakkaan Foxia, on trakkia, mutta tää on siisti. Tämmönen Foxin tämmönen paja. Mitä tuolla on? Pääseekö tänne? Näytää jotain vuoristorajonolta.
En mä tiedä, onks tuo joku vuoristorata. Tai tosin siellä vuoristorataa täällä on, mutta niinku... No täällä jonkin sortin. Tää on tämmönen niinku... Tukkioen tyylinen laite. Jee! Hän mä et sinne ei pääse. Kuski on nähnyt parempia päiviä. Onks täällä tää, jos mä laitan maskin? Ei yhtään mitään. Okei. Okay. Eiköhän vaan mennä eteenpäin sitten. Siinä tapauksessa. Mikä toi on? En tiiä. Pitää vetää ilman maskia täällä, mennään ilman maskia. Eikö mitä? Maski pois! Mulla jotakin meni kontrollit sekaisin tai jotain. Tai siis niinku peli meni jotenkin rikki tai jotain. Pelin piikkiin kaikki. Onko täällä mitään laatikkoa? Ei. Otetaan maski pois, jos täällä olisi jotain nyt. Joo, täällä on jotain. Aha! Maskia laittaa päähän taas. Sitten toi tykkää kyllä toi klisterpelin temppuilla sen kanssa, että käytetäänkö maskia vai eikö käytetä maskia. En ymmärrä. Se varmaan haluaa meidät henkiltä. Mä luulen, että se on se. Se haluaa tehdä kaiken pahan jutun. Mitä voi tehdä? Okei, missä me ollaan jo? Nähdäänkö me Roxy kohta? I want to see Roxy! Se on kyllä vähän creepy, kun se hyppii sellainen syöksyjen sun kimppuun, kun se ei näe yhtään mitään. Missä me ollaan? Toista ne ole liian myöhässä. Se saattaa olla, että Gregory on kuollut. Okei, tuo on jotain. Mä oon tosi syvällä nyt, mennään todella syvälle. Selkeä. Kuinka syvällä se Gregory oli? Sehän Gregory. Sehän sanoi, että se on niinku siellä sinkholeissa. Under the Roxy Race Bay. Eikö mulla nyt Roxy Race Bayn alhaalla? En tiedä, onks mä liikuttaa kameraa voin. Ujuva. Moi. Mikäs siinä? Lepäessään. Ihme, ettei tullut jumpscare, jos mä kuitella. Ei tullut sit jumpscare tässä tilanteessa, mutta ei tullu. Okei. Okay. Voinko mä painaa jotain nappeja, että tippuisin nopeammin? Voin! Ei! Ei sinua! Mä halusin ihan Roxyn! Toi näyttää koiralta vai? Roxy. Vähän söpön näköinen. Missä on se Roxy? Monti. Mä voin liikkua. Nyt mä voin liikkua. Ah, se meni toi pete! Ei, saakeli! Vähän siistiä, kun se hiukset näkyy tuolla tollain. Okei, se meni tonne veteen. Ja meidän pitää mennä tonne laitteelle. Ei parkouraamista, tämmösiä kohtia on liitunnäytmärästä. Siis liitunnäytmärästä DLC 1 on tosi paljon näitä kohtia, niin... Jos mä menen tähän, niin eikä se käy mun kimppuun. Ei. Kai. Se menee... Tonne, mitä tuolla on? Kunhan me ei mennä veteen, niin kaikki on varmaan ihan hyvin. Luultavasti. Ei! Ylös! Apua! Siitä tänne päin. Mene! Älä, tuu tänne. Otetaan vaan tää, mä toivon, että se ei tapa mua. Don't kill me! Okei, tää on helppo. Tää on tosi helpon näköinen. Tästä vaan tällä ja onpa vaikea peli. Se oli helppo. Lisää Roxy tapa mua. Missä on koko ajan Roxy, kun se on Monti? Kauhea meteli, missä se on? Tuolla. Hetkeä, miten se tänne puolelle pääsi? Say what? Missä välissä? Nyt on hyvin tarkkaa teikusta näitä hyppejä tai muuten tommonen oikeesti allikaattori. Ei! Toi allikaattori ei saa tappaa meitä. Se ei tullu vaikka mun perään. Tekeekö se edes mitään? Onks tuolla jotain? Missä tuolla on jotain? Mä menen suoraan tänne. Mene! Onks se jumissa? Miksi ei seuraa mua? Mä ihmettelen, että eikö se muka seuraa mua, mutta mä luulen, että se on jumissa. Tänne! Okei. Okay. Hakkerudan tää. Se on selkeästi jumissa. Okei, okay, mä hoidan tää. Se on jumissa. Mä luotan siihen, että se on jumissa. Pitää luottaa vaan peliin nyt. Siitä ja tää on myös onneksi tosi helppo. Mä en tiedä, jos noin randomisoituja nää jutut. Se oikein, toi avi avautuu. Mistä saan kutskinen? Se tulee! Sähkötty! Rip Monti! Mä en tiedä kuuleeko se tohon toi Monti, mutta... Se sähkötty tossa. Shii! Joku neonvalojuttu sähkötti sen. Okei. Okay. No, Monti ei varmaan tarvii nähdä hetkeä. Toi on ihan siistiä. On että sitä taas bugaattu, se toi Monti. Vai se oli tarkoituksella, sitä voi olla sekin. Ihan mahdollista. Missä me ollaan ja kuinka syvällä me ollaan ja mitä hittoa? Tää on niinku tämmönen niinku... Tää on se tukkivuoristo tai semmonen. Tukkioki. Tää ei vaan ikinä näköjään tullu valmiiksi sitten tää tukkioki. Tätä niinku rakennettiin. Okei. Okay. Onks täällä jotain, jos mä ottaisin maskia? Mä voin laittaa maskia, unohdin kokonaan. Mennään vaan ylöspäin. Ei jumpscare! Kai. Joo. Selläkee. Mitäs tuo?
Onks tuo jotain? Se on kakku. Mä haluun sinne. Mä näköjään päästäänkin tänne. Älkää herätkö! Onks se oikeesti kiltti? Okei. Okay. Tai jää vaan roikkuuntoon. Okei. Okay. Kakku. Okei, okay, mennään tänne. Pystytkö sä pelissä backtrackkeen ton maskin kanssa, kun sä oot rikkonut tommosia niinku juttuja? Noita, mikä estää sulla tämmöstä maskia päähän. Mikä kuumentaa tota maskia tai jotain. Aikas we never know. Taikka me joskus tiedetään. Missä mä oon? Onks mä rikkonut sen Roxy Raceways? Mä oltiin siellä parturissa äsken. Okei, okay, mulla on Raceways tällä hetkellä. Are you okay? Se ei vastaa. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway. En mä haluu mennä sinne syvemmälle Roxy Raceweita. Se on hirveä paikka. On se pikkuinen vaan tätä videonkin tähän, mutta mennään tonne Raceweihin vielä. Mä haluun nähdä Roxy. Se on tosi creepy. Ja varmaan mun lemppari näistä on. Ehkä Lamrock Chica ehkä mun lemppari. Onks mä viikalla? Mä haluan ottaa maskin nytte. Halleluja! Halleluja! AR-juttuja lisää. AR Moon Mask. Kvii saakari on creepin näköinen. Deaktivoidaan sut. Nää pitää tosi creepiä, että kuulee lasten kilumisääni. Kun mä alan deaktivoida noita. Voinko mä ottaa maski tässä kohtaa pois? Voin. Ei vitti pitää liian pitkään päässä. Mä oon avannut sen Roxy Race. EI! Kuka yrittää mulle puhua? Ja siis that you? Staffbot. Gregory? Yrittiks Gregory puhua meille ton robotin kautta? Se kuulosti ihan Gregorilta. Paitsi vähän tärähtäneenä, mutta kuitenkin. Moi. Törmäilyautot. Siis lapset, kun te menette törmäilyautoihin eikä niillä saa törmäillä, ja kaisinkin ihan pulssittia, niin älkää törmäillä, tässä voi tapahtua mitä teille voi tapahtua, jos te törmäätte törmäilyautoissa. Sakkepeliis on opettavainen kanava. Miksi törmäilyautoilla ei voi törmäillä? Liian vaarallista. Tuossa toi halusi selkeästi törmäillä törmäilyautolla. Kuulen joku ihme ääni. Selkeä. Onko tää muuten maskia tässä? En näkis taas jotain ekstraa täällä. Mikä? Mä kuulen Roxyn puheääntä. Selkeä. Tuo maski mitä mä oon tosi kriipiä. Näin. Okei, mitäs toi tekee? Se nosti täällä. Älä tipu mun päälle, jos mä tuun tästä. Roxy. Holy shit. Se on ihan sikapähäinen näköinen toi Roxy. Sillä on noin hiukset on, mutta kasvot on kokonaan poissa. Jo. Mun on pakko vastata tuolle intercom-jutulle. Tai tälle kameroille. Älä kuule yhtään mitään. Okei. Okay. Minne me ei tässä saada tää Roxy? Mene vaikka tänne. Eikö se oli siinä jo? Holy shit, se on tossa. Okei. Okay. Me ollaan tuolla. Mutta onko muuten Gregorin ääni, mikä tässä kuuluu äsken? Mä tässä vaikka tänne. Se menee täältä eteenpäin. Joo, tossa näkyy toi paikka. Sitten tulee varmaan tähän. Pitäis me laittaa se tänne? Ai niin, se mitä rikkoa toi ovi vaan pitääkö? Paluu kuolaa. Okei, okay. Se mitä rikkoa toi ovi. Nyt se on tuolla. Annetaan sen mennä eteenpäin siellä. Okei. Okay. Tuo Gregorin ääni, mikä tuossa nohtessa kuuluu. Hello! Roxy, I'm here! I'm the boy who took your eyes. And your beautiful face and everything you ever wanted to have. Joo. Oh. Paljon tää video. Mä ihan just säpätän videon tähän. Se on tosi vihainen Gregorin, että on Roxy. She hasn't found him yet. Niin, mutta se ei ole löytynyt, totta. Eiköhän mennä etsimään. Mitäs täällä? VR-boksi, VR, VR, eikö siis AR? Ei VR. Plus baby, hyi saakeli. Tuolla plus babylla on koko FNAF helpoinen, niin arvostelin minipeli. Okei, eikö laita tää maski? Käytä tätä. Se on tässä. Se oli siinä jo. Tänne. Mulla tulee vähän kiire tässä, hei haloo. Roxy, ei mulla koko päivä aikaa. Okei, se kävelee tänne, sitten te rikkoo toi ovi. Noni. Ja se menee tonne nyt. Maski pois, maski pois. Huh.
Ihme, että se ei tullut se kristallipallo mun kiinni. Ehkä se luovutti. Ehkä se huomasi, että se ei voi tappaa mua. Tai mikä sinä haluaa tehdä, kun se varmaan tappaa haluaa. Kato, että Roksi ei tule vastaan, että... okei, okay. Siis menikö se tästä läpitte? Roksi ainakaan ole täällä. Sen mä voin sanoa. Itse varmasti. Täällä voi deaktivoida tämmöttöä. Tää on maski pois, mä voin nähdä, mitä tää näyttää normaalisti. Paljon tylsemmältä. Okei, okay, mä en tiedä, missä mä deaktivoin näitä, mutta niitä varmaan pitää vaan deaktivoida. Tai siis on varmaan joku tämmönen achievement tai jotain. Mä toivon, että ei kyllä achievement. Mä toivon, että se on joku lopetus tässä pelissä. Pääseekö tänne? Ilman maskia pääsee näköjään. What? Onks toi päällä? Holy shit! Okei, okay, Glitchtrap on täällä selkeästi. Se laittoi toinen auto mun kimppuun. Hei, Glitchtrap, jos oot täällä, niin tuu vaan 1v1, hei haloo. Herranjumala, täytyy kartingin autot lähtekää mua päin. Joo, on aikoin hiedetty, joo, on aikoin hiedetty. Jos tää on. Noi, viimein! Nyt kun täpärille noi mittarit meni oikeesti, ei herranjumala. Oh! Anna mulla takaisin silmäni! Tästä irti! Se kuuntelee meitä! Minä virhe... What the fuck? Se pahoitteli. Siis se Roksi. Niin ettikö se vaan Gregoria? Voiko olla niin, että se ei ole niinku Cassielle vihollinen tai niinku ihmisille? Se haluaa vaan niinku Gregorin saada napattua. Kun se huusi meille, että anna silmäni takaisin, kun se huomasi, että se oli Cassi kyseessä eikä Gregori, niin... Niin, okei. Okay. Herran jumala, tuli jännää. Se pysyi meiltä anteeksi. Kuulen sinut. Kuuletko sinä minut? Mitä tapahtui täällä? Koko paikka näyttää sitä, kun se olisi romahtanut. Joku tuli tunnelista ulos, rikkoi kaiken. Nyt olen jumissa täällä. Mutta tähän paikkaan hylättiin monia vuosia sitten. Niin mitä siis ottaa poliisille? Mitä? Jos mitä se auttaa? Tiedätkö, no ei ole aika. Okei, toi on vähän sus. Onko edes lähellä? Missä olet? Alhaalla siellä. Okei, miten me pääsemme Racewayn alhaalle? Gregory on siellä jumissa. Se on Security Lockdownissa, eli sinne ei pääse tuonne sinkholeen, vai mikä, sinkway. If you want to save your friend, you have to shut down the remaining security nodes in Bonnie Bowlissa fast, eli me mennään Bonnie Bowlia Phaser Blastiin. Selkee. Mutta se on ensi videossa sitten, vois päättää tähän video. Siis tässä videossa tapahtui ihan sikapaljon asioita, kuvattiin vaan 46 minuuttia. En tiedä kuinka pitkä lopullinen video on, mutta editointi rauhaa sakelle. Mitä? Mutta joo, paljon tapahtui tässä. Toi Gregory on vähän susku, se ei halua missään nimessä poliiseja. Mitä? Ei se auta! Ei oo aikaa! Miten ne ei oo aikaa? Niin se, mitä se tähtää Gregorya? En tiedä. Mutta joo. Toista pitää videosta. Jos pitää videosta, mä otan videoita tykkäystä. Tarkkaan mun kanava, mulla on teisemmasta. Ja me nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä. Ja siihen asti se on... outro-aika. We'll be right back.